suspenderi. No, miltä näyttää? Hyvältä näyttää. Patvinsuon luontokeskus. Täällä vietetään ensi yö ja aamulla lähdetään polulle. Käydäänpäs kurkkaamassa. Täällä sitten vietetään ensi yö. Niin näet töpseli. Nyt ollaan Patvinsuon majoitustiloissa. Tässä nukutaan yksi yö ja sitten huomenna polulle. Epässä. Nyt ollaan Patvinsuon luontotalolla ja nyt on melkein puolipäivä ja lähdetään ihan justiinsa tonne metsään. Meillä on käynyt sellainen huono juttu, että meillä tämän Patvinsuon luontotuva emäntä niin piti toimittaa meille maastokartta, mutta hän olikin toimittanut meille Ilomantsin kartan, vaikka olisi pitänyt olla Lieksa-alueen kartta. Ja me joudutaan nyt lähteä sokkona tonne, että ei saada sen verran huono kenttä, että ei saada karttoja ladattua datana tähän puhelimeenkaan, että joudutaan menee kompassien ja merkkien perusteella. Että katsotaan nyt, toivottavasti eksyt. Ollaan Patvinsuolla lähdössä 4 päivän vaellukselle. Tulee 4 kävelypäivää ja Ruunaalle ollaan menossa. Ja 3 yöpymisellä meinataan selvitä. Kilometrejä tulee yhteensä 70. Eli semmosia 20 päiviä, muutama vähän vajaa ja tänään pitäisi nyt 17 kilometriä tässä seuraavalle laavulle. Katsotaan miten tässä nyt sitten käy, koska ilman karttaa joudutaan lähtemään, niin kompassin ja vaiston varassa. Toivottavasti polku on hyvin merkitty. Ensimmäisen päivän haikki on nyt haikattu ja tultiin tuolta Patvinsuolta Ahokosken laavulle. Sporttrackerin mukaan, kartan mukaan pitäisi olla 17 kilsaa, mutta Sporttrackeri näytti kyllä 18,8. Ja se pitää kyllä aika hyvin ilmeisesti kutinsakin, koska tuolta edelliseltä tulentekopaikalta piti olla tähän Ahokosken laavulle 2 kilometriä ja se ei todellakaan pitänyt paikkansa, tänne on 4 kilometriä. Mutta ei mitään. Nuotio sytytellään, laitetaan kohta kahveet keittymään. Ihan kiva paikka joen rannassa.
Polttopuita riittää ja vessa löytyy. Nuotion sytyttämisestä ei nyt näytä tulevan mitään. Tulee, se palaa jo toisen päästä. No niin, siitä tuleekin. Toinen päivä. Lähti just Laavulta. Ollaan me matkalla Pitkäjärvelle ja seuraava ruokatauko pidetään paikallisella varaustuvalla tai autiotuvalla ja sinne on noin 9 kilsaa matkaa. Tämän päivän kokonaiskävelymatka on 20 kilsaa ja ensi yö ollaan Laavulla myös. Hieno päivä, 20 astetta melkein. Nyt mennään seuraavalle Laavulle ja se onkin tossa ihan heti ja pannaan kahvi. Eli Kirkkisen Salmien Laavu. Nyt ollaan Pitkäjärven autiotuvalla ja pistettiin just sauna päälle ja sitten tehdään ruuat tässä näin ja jatketaan matkaa tonne Särkkäjoen Laavulle. Eli vielä vähän yli 10. Ootas vähän. Sortumus vaan. Älä mennä sisälle korsun tai korsun kato.
sodan-aikaisia korsuja täällä lähellä Venäjän rajaa. Niitä on aika paljonkin ilmeisesti täällä, että niin ei pääse sisään sortumisvaaran vuoksi. Mut katsellaan, löytyykö lisää. Panssariesteitä. Pitkä matka. Sinne juoksuhauta. Konekivääri pesäke. Korsu ilmeisesti ollut siinä sanomassa. Jatkuu tonne pitkälle. Nyt lähtee 3. päivä. Ollaan Särkkäjoella ja ollaan menossa tästä Ruunaankoskelle ja Haapavitjan laavulle. 20 kilsaa, mitä ainakin toi opaskartta näyttää, mutta nyt näiden muutaman päivän kokemuksella voi sanoa, että oikea matka ehkä 23 kilometriä. Ensimmäinen kunnon pysähdyspaikka on vasta 13,5 kilometrin päässä. Että tähän tulee aika tiukka aamurykäsy, mutta pitää muutama tauko tuossa matkalla. Yö on mennyt aika jees. Oli aika kylmä, mutta meillä oli aika hyvät tuulisuojaviritykset. Ne nokka ei vuoda ja fiilis on ihan hyvä. Ei muuta kuin matkaan. Mutta mennään heti yli tästä.
Tämmöstä maisemaa. Täällä. Lähes puolet matkasta. Kahvi porisee. Kakkisen laavu on laitettu jo aika kodikkaaksi. Kiehuu muuten jo. Joo. Viimeinen päivä lähdössä käyntiin. Nyt ollaan Ruunaalla ja koskialueita edessä. Semmonen 15 kilsa veto vielä tähän näin lopukset. Ei mikään kovin paha päivä. Hienoja maisemia pitäisi olla näkyvillä tänään. Mä en ole ihan näin iso nähnyt kyllä ikinä. Tää edelleen hengissä. Ei oo, tää on hylätty pesä. Ei kun ei oo, kyllä täällä on joku pieni. No kun sataa, niin no kato maan alla. Kyllä on tää vielä hengissä sitten kiinni.
Vanha metsä. Kasvaa naavaa. Nyt me ollaan perillä. Tää vaellus oli tässä. 80 kilsaa on sitten takana. Hiki roisku. Tänään piti vetää 15 kilsaa, mutta mentiin vähän reiti ohi. Ja... Vedettiinkin 18 vähän reiti. Mutta ei tässä mitään. Tää on nyt loppusuora ruunan matkailu. Otetaan meidän päätepiste ja tämmönen tää nyt oli. 4 päivää. Osa oli hyvää, osa oli huonoa. Paljon teitä, paljon metsähakkualueita, mutta oli myös ihan nättiäkin maisemaa. Kyllä. Kaikki me annettiin. Mutta tää oli tosi easy. Tää on älyttömän easy reitti. Täällä ei ole yhtään käytännöllisesti katsoa nousuja ja laskuja. Pelkkää tasasta polkua, mikä tietenkin helpottaa tätä. Ja niin matkavauhti on itse asiassa 1,5 kilsaa nopeampi kuin normi, mitä ollaan oltu toisilla vaelluksilla, missä on nousuja ja laskuja. Eli semmoista melkein 5 kilsaakin tunnissa pääsee etenemään helpostikin. Eli nopeata haikkaamista. Kannattaa käydä tsekkaamassa